Keskelle ei mitään. Järjestetään tosiasiat. Keskelle ei mitään. Palkataan sinne kaikki bändit esiintymään. Kun on kaikille jotain, mikä voisi mennä pieleen. Kun on kaikille jotain, mikä voisi mennä pieleen. Maks yks vasta. Tapahtuma tulee mieleen. Kun tanssiaiset tavoitetaan, niin antaa mennä 4 päivää. Kun tanssiaiset talo niin antaa mennä 4 päivää. Täydet 4 päivää, miksi tyytyä vähempään? Ylätylle maalleen, vieri viereen, 7 lavaan nousee. Vesi, info, latauspisteen.